Epic on jälleen tehnyt oikeesti jotain erittäin mahtavaa ja jättikiitos oikeesti Epicille. Siis kaikki pelaajat on ensinnäkin saanut upouuden ilmaisen pikaksen, mutta myöskin jengi on saanut ihan sikana näitä V-bukseja nyt ilman, että on käytännössä yhtään mitään edes nyt tehnyt. Mä onnistun itse saamaan näitä V-bukseja 3200 kappaletta. Jotkut teistäkin varmasti on saanut näitä V-bukseja niin useita tuhansia, jotkut on saanut pari sataa. Minkä takia jotkut tyypit on saanut eri määrä V-bukseja kuin toiset? Käykää ihmeessä kanssa tsekkaamaan sitten, että hei, ootteko saanut näitä V-bukseja teidän omalle tunnukselle heti tämän videon jälkeen. Tullaan selittämään tosiaan tätä juttua, toivottavasti saamaan voittoa kanssa samalla. Jos ette ole tsekannut vielä tänään muuten, että löytyykö tämä mun supportikoodia täältä Fortnite itemshopista, käykää ihmeessä tsekkaamassa. Näin aina, kun jengi sitä koodia sinne itemshopi pistää ja kanssa tullaan pelaamaan nytten yli huomenna muutamien tyyppien kanssa, ketä tätä koodia tänne itemshopiin on käynyt pistämässä. Eli jos haluat kanssa tulla pelaamaan mahdollisesti, niin käy ihmeessä pistämässä tota meikäläisen supportikoodia tohon Fortnite itemshopiin. Ja kommentoikaa näihin kommentteihin kanssa näitä teidän Epic-nimiä. Mut joo, koitetaan tosiaankin cleanata tää meistä täältä nopsakkaasti. Selitetään vähän sen, että minkä takia jengi nytten näitä V-bukseja sai. Ja minkä takia jengi sai vähän sen eri määrän näitä V-bukseja. Riippuen tyypistä, koska voi olla, että sä oot itse saanut vaikka jotain just kanssa 3200 V-buksia, joka sun kaveri on saanut pelkästään jotain parisataa V-buksia, minkä takia se sai niin paljon enemmän, niin selitetään näitä tässä. Näällä on vielä vihollista. Musta tuntuu, että tuollakin oli vihu, mutta mä oon melko varma, joo, kyllä täälläkin on tätä vihollista. Koitetaan käydä kliinaamassa. Siis näitä vihollisia täällä on ihan sairaan paljon. Mä en tiedä, millainen skill-based matchmaking täällä on oikein hitannu, mutta onks nää kaksi tiimaamassa? Ei nyt sentään. Mä mietin vähän aikaa, että ei kai nää nyt tiimaa. Mä tiedän, mä juoksin tosta tommosen yhden haulikon ohi, mutta mä haluan legitisti vaan mennä niin tuplaveellä kuin vaan mitä ikinä mahdollista. Okei, hyvä. Toi meni aika lailla silleen, miten toivottiin. Mä en nyt itteeni halua tehdä sen enempää tota damagee. Onks meillä joku pelkästään niin aara SMG-haaste ilman, että saa ketään haulikkoa vai mitä ihmettä oikein? Mä oon melko varma, että täällä vielä oli tommonen yksi vihollinen. Käydään katsomassa se. Toi tuli oikeasti palaa tuolla ihan sikakauan. Joka on vähän se ehkä turhankin kauan välillä tuntuu, mutta joo joo, tässä on ainakin vihollinen. Okei, kun tää mitä sitä saadaan, niin selitetään tää V-buksi jutska. Jos nyt vielä tosiaan pistänyt likee, niin heittäkää ihmeessä. Mulla on jonkin verran tätä raksaa, mutta ei nyt ihan älyttömän paljon. Just ja meinasi sanoa, että en halua välttämättä mennä tohon samaan boksiin kuin tää vihollinen, koska kuten näette, tällä kuitenkin toi haulikko löytyy ja itsellä semmoista ei löydy. Okei, okei. En tiedä, eikö täällä ole äijällä raksaa vai mikä keissi, mutta se vissi just kuoli falling damage. Eikö kuollu muka? Ei näköjään. Ai jettä oikeesti, 3200 V-buksia vaan niinku napsahti toho. Napsahti. Musta tuntuu, että näekö mä tässä haulika? Näin. Otetaan tää, vedetään tälleen. Kyllä tääkin on parempi kuin ei haulikko ollenkaan. Aa, mitä ihmettä? Mä en nähnyt tota äijää. Näittekö te ton äijän, kun mä kävelin tohon? Koska mä en kyllä nähnyt oikeesti tota äijää ollenkaan. Mut ei kai siinä. Elikkä siis tää V-Bucks-jutska tosiaan. Fortnite on nytten päättänyt tehdä tämmösen uuden Fortnite Megadroppi jutun. Mä en tiedä, että minkä ihmeen ansiosta, onkohan se sen takia, että tää korona on ja jengillä ehkä on vähän sen vähemmän rahaa, mitä normaalisti. Totta kai niinku, joillain voi olla, että niinku, töitä ei ole niin hirveän paljon. Onneksi niinku itse tavallaan silleen onnekas, tarpeeksi onnekas, että pystyy niinku, just tekemään YouTubea ja nyt silleen muuhun vaikuta. Mutta kuitenkin, Epic päätti laskea jostain syystä, kuitenkin varmaan useimpien syiden niin kuin, tai useimpien juttujen niin kuin, yhteensummana näitä V-bukseen hintoja 20%. Eli nykyään, jos te ostatte vaikka ton 1000 V-buksia, se ei maksa enää 10 euroa, vaan se maksaa nimenomaan ton
8 euroa vastaavalla tavalla, että jos ostaa vaikka se 13 500 V-buksia, 100 V-buksia, niin se maksaa 80. Eli 20% näistä kaikista hinnoista on mennyt pois, mikä oikeasti on sairaan mahtava juttu. Ja sen takia, koska näitä hintoja ollaan laskettu Epicoin silleen varmasti, että hei, voi vitsi, mä ystävissä ostin eilen näitä V-buksia, että ei ole kovin mukava, että nyt te niitä V-buksia saisi halvemmalla, vähän harmittaa, olisi voinut säästää rahaa, jos olisi ottanut päivän, niin nyt jos on ostanut näitä V-buksia edellisen kuukauden aikana, te tuutte saamaan tämän 20% ekstraa V-bukseina, eli te ette saa tavallaan noita rahoja takaisin, vaan nimenomaan te tuutte saamaan V-buks-bonuksina sen itsellenne, joka oikeasti on sairaan mahtavaa, koska ei tietenkään Epicin tarvis tehdä silleen, että se antaa näitä V-buksia teille takaisin, mutta kuitenkin on päättänyt, että hei, tää niinku on reilua ja jengelle tulee hyvä mieli, että ne näitä V-bukseja saa, eli sen takia, koska mä justiinsa ostin hiljattain se 13 500 V-buksia ja ostin kanssa, tossa muuten on vissiin vähän parempaa haulikkoa. On ostanut noita jotain skinipäkkiä ja kaikkea tämmöstä, niin sain sitten pientä tuommoista bonus V-Bucks-jutskaa. Eli käykää ihmeessä tsekkaamassa, että ootteko te saanut noita V-Bucksia mahdollisesti itselleen. Ihan saletisti oikeasti useat tyypit on saanut noita V-Bucksia itselleen. Sä olis ostanut edellisen kuukauden aikana vaikka kystää starterpäkkiä tai jotain V-Bucksia nyt mitä ikinä, niin on saanut noita bonus V-Bucksia siinä 20%. Eli ihan sairaan jeba. Ja myöskään tää 20% ei oo mikään semmonen alennus, että hei, tää tulee jossain kohtaa nyt loppumaan, vaan ei, nää on oikeesti ihan pysyvästi V-bukset laskenut hintaa tällä 20%. Ja varmasti kaikki nää tulevat packit kanssa on aavistuksen verran halvempia. Mä näin tuolla jossain, vihollinen ampui tuolla snipulla, mutta mä näin varmaan missä kohtaa. Ja mä haistelin se, että täällä kuitenkin on vähän ehkä enemmän tätä vihua, niin mennään mieluummin tänne tsekkailemaan. Mutta että nämä V-buksien hinnat tosiaan on laskenut nytten pysyvästi. Oikeasti isot propsit Epicille kyllä tästä. Erittäin lemppari. Kanssa vaikka ei mitään noita V-buksia oiskaan ostanut, koska Epic varmaan tietää, että hei, okei, joo, varmaan kaikki kuitenkaan noita V-buksia ei ostanut. Varmaan semi-useet tyypit on ostanut, mutta ei kuitenkaan ehkä ihan kaikki. Niin jengi sitten on saanut näitä tämmösen uuden ilmaisen pikaksen, joka kanssa on tosi jeba. Ei pysty valittamaan, kun kerta ilmatteeksi jotain näitä juttuja tästä saa, ja mä kyllä vähän meinaan valittaa, jos mä jään tälle viholliselle. Hyi, että miten mä en tappanut tota vihua jo. Käydään ottaa vähän tommonen pikkunen rehti tohon. Pitäisikö mun ottaa nää potit täältä hengiltä? Mä en oikeesti edes oo varma. Toi ampuu jonnekin muuallekin toi botti. Eikö mä siin, kuuliks mä tossa jotain? Mihin toi botti oikein ampuu? Onks se tuolla puskas joku vihu vai mikä keissi oikein? Ja tommonen mukava pikaksi tosiaan, se on tommonen pikkunen asteroidi. Okei, toi on joku ihan peruna, mutta tietenkään kun ei oo ihan sikana tota HP:tä, se on tää ongelma tässä vaan. Ai että. Missä asti toi alueen raja? Okei, se on aika kaukana. Mä voin edes lähteä puskemaan tonne. Kuinka paljon tässä veneessä on tätä HP:tä? Okei, otetaan vähän vissiin rehdimmänlaista. Ai vitsi, mä haluaisin, että toi äijä vaan kuolis tossa. Mikä nää loput botit oikein ryöminy? Ai. Tuolla on medari. Okei, tuolla on medari tuolla pidemmällä. Vitsi, mulla on 4 HP:tä. Tosiaan vähän tämmönen asteroidi pikakse just tässä seuraava seasonin teema, tiedätte, että tämmönen asteroid tai mikä avaruusjutska, niin ihan looginen, että tommonen pikakse kanssa on tullut, ja sillä oli siis, ai että, kerkeskö se vetämään ton chugin vai miten täällä oli näin paljon tätä HP:tä? Mä en oikeesti tiedä, mutta jos ette vielä ole pistänyt tosiaan tykkäys, pistäkää ihmeessä, käykää tsekkaamassa, että saitteko ite noita V-buksia kuinka paljon, mut hei, ei siinä, kiitos tosi paljon, katsoitte, ja näkyy ensi kerralla, moikka!